Terveiset Tallinnasta ja Maarjamäen kartanosta. Täällä on uusi Viron historiallinen museo avattu nyt Viron 100-vuotisjuhlan kunniaksi. Ja tämä koko meidän reissu itse asiassa liittyy tällä kertaa Viron 100-vuotisjuhlintaan, Viron historiaan ja kaikkeen siihen, mitä täällä on tapahtunut ja koettu. Täällä on Minun vapa maa-näyttely, mutta tällä alueella, Maarjamäen kartanon ja palatsin alueella, on myös tosi paljon kaikkea muuta. Täällä on kuulemma kiva leikkipaikka lapsille. Sitten täällä on myös Viron elokuvamuseo, ja tallirakennuksessa on esimerkiksi tulossa ensi kesänä Viron popmusiikista kertova näyttely. Mutta nyt me lähdetään katsomaan Minun vapaa maani näyttelyä. Viron 100-vuotisjuhlan kunniaksi avattiin tosiaan tämä historiallinen museo, jossa pääsee katsomaan ja tutustumaan Viron historiaan 100 vuoden ajalta. Täällä on neuvostoajan esineitä ja paljon muitakin esineitä ja tosi paljon mielenkiintoista tietoa Viron menneisyydestä ja nykypäivästä. Historiapläjäyksen jälkeen olikin lounaanvuoro ja se nautittiin ravintola Pajuvillassa, joka sijaitsee Nömmen kaupungin osassa vähän kauempana Tallinnan keskustasta. Tämä talo on tämmöinen ihana funkkistyylinen talo, joka on toiminut neuvostoaikana asuintalonakin. Mutta nyt tosiaan vuosi sitten kesällä aloitti Pajuvilla ravintolana. Suosittelen ehdottomasti lounasta tai illallista täällä. Me ollaan edelleen täällä Nömmen alueella ja kohta päästään vierailemaan virolaisen sisustusarkkitehdin kodissa. Heistä oli itse asiassa kirjoitusta virolaisessa Divine sisustuslehdessä Helle ja Taivo Gansista. Mutta mä näytän teille, miltä heidän kotonaan näyttää. Funkkistyylinen talo, joka on sisustettu ajat sitten ja sisustus on pysynyt ilmeisesti ennallaan tähän päivään asti. Aika jännää päästä käymään toisten kotona. Tämä funkkistalo on ollut Helle ja Taivo Gansin omistuksessa 40 vuotta ja sisustus valmistui vuonna 80. Tämä alun perin suunniteltiin erälle laivan kapteenille, joka ei kuitenkaan ehtinyt rakentaa taloa valmiiksi ennen toista maailmansotaa. Mutta hienosti on säilynyt myös nykyaikaisen näköisenä. Tuolla yläkerrassa äsken siis piipahdettiin. Ilta vietettiinkin virolaisen ruoan parissa Food Studiolla. Eli me tultiin tänne valmistamaan itse itsellemme illallinen. Tämä Food Studio sijaitsee ihan keskustan lähellä. Meidän menu tällä kertaa oli alkupalaksi pahdettua perunaa, munavoita ja siikaa. Sen jälkeen syötiin lanttusosekeitto tattien kanssa ja tässä pääruuaksi hitaasti kypsennettyä possun vatsaa, juureksia ja tuommoista perunapyreetä. Jälkiruuaksi me valmistettiin itse tämmöinen pehmeä marenki. Siinä laitettiin hapankerma, lunta ja lisäksi tuoreita marjoja. Oli muuten aivan taivaallisen hyvä jälkkäri. Me ollaan yövytty tällä reissulla Tallink City Hotellissa, joka on tässä ihan Tallinnan keskustan ytimessä, Virukeskuksen vieressä. Täällä mulla oli tämmöinen kahden hengen business huone ja siisti perushuone, hyvä aamiainen tässä hotellissa. Ja nyt tällä kertaa oli plussaa toi pieni tommonen kahvikone, mikä tuossa näkyy, koska meinaa vähän flunssaa tulla, niin sain siitä lämmintä teetä keiteltyä itselleni. Nyt me tultiin piipahtamaan pikaisesti lentosatamassa, Lennusadam-museossa, joka sijaitsee noin 15 minuutin kävelymatkan päässä keskustasta. Tää on ihan yksi mun suosikkimuseo täällä Tallinnassa. Tää on tosi hieno tää itse paikka. Tää on rakennettu vanhoihin lentokonehangaareihin. Täällä on vähän vaikea kuvata, koska täällä on sen verran hämyisää ja pimeää, mutta siis suosittelen ehdottomasti jo pelkästään tämän paikan vuoksi käymään täällä. Tuolla vähän takana näette, että tää on tosi korkea tää itse rakennus ja hienot hallit. Ja nyt täällä on meneillään tällainen 100 vuotta vesillä näyttely Viron merenkulusta 100 vuoden ajalta. Mutta siis todella todella mielenkiintoinen ja hieno paikka. Seuraavaksi olikin taas yllätys yllätys ruokailun eli lounaan vuoro.
Ja se nautittiin ravintola Sfäärissä, joka avattiin uudelleen maaliskuun alussa. Tämä sijaitsee ihan keskustan tuntumassa Merekadulla. Ja on muuten tosi hyvä ravintola lounaalle tai illalliselle. Viimeinen kohde meidän reissulla oli Telliskivessä sijaitseva nahkadesigneri Stella Somlaisin työpaja. Hän voi tulla piipahtamaan ihan kaupassa tai tutustumaan Stellan työhön. Meidän työpajassa hän ensin esitteli vähän nahkaa ja nahkan käyttötapoja ja nahkan käsittelyä. Ja vaikein tehtävä meillä oli tietysti valita tästä kasasta itselleen mieluisa nahkasuikale, jota sitten alettiin työstämään. Mitattiin se oikean pituisiksi ja tehtiin siihen muita tarvittavia toimenpiteitä, koska siitä valmistui meille kaikille oma rannekoru, minun Vironi niminen rannekoru, joka saatiin sitten kotiin viemisiksi mukaan muistoksi tältä meidän yhteiseltä Viro-satamatkalta. Mulla valmistui tämmöinen keltainen pirteä rannekoru tällä kertaa.